No niin, tänään testissä Reis Frutti. Joo, laktoositon. Ihan varmaan hyvä, joo. Nyt on ihme proteiinienergiaa, mitä sokeri onkaan. Joo. Katsotaan, mistä voi avaa näistä näin varmaan. Joo. Toivottavasti on ihan hyvä, koska en halua ostaa turhaa näitäkään. Joo. No niin. Maistetaan. Joo. Aika vähän tälleen, mutta myös sitä onkaan. Joo, hyvä. Antaisin 5/5.